Mikkeli, Etelä-Savon keskus ja läänin pääkaupunki, on aikaansa seuraava virkeä kaupunki. Vaikka maakunta onkin tyypillistä maatalous- ja metsävaltaista talousaluetta, niin savolainen lupsakkuus ja yrittäjämieli luo selvästi leimansa kaupunkikuvaan ja tulee esille monella tavalla. Kaupungin vähittäiskauppiaat ovat monena vuonna järjestäneet ratkiriemullisia asiakasjuhlia yksityisen yrittäjäkunnan merkeissä ja samalla tarjonneet kaupungin asukkaille virkistystä ja huvia. Ajatuksen takana ovat aina olleet paikalliset tukkuliikkeet sekä maakunnalliset ja valtakunnalliset teollisuuslaitokset. Oy Gustav Paulig AB on aktiivisesti asiassa mukana ja niinpä idean isä, kauppias Eero Uikkanen, on saanut varten otettavia neuvoja Pauligin myyntikonttorin johtajalta Tauno Halkoselta. Kauppahuone Pauligin tuotteet ovat Etelä-Savossa tunnettuja ja tunnustettuja. Myös tukkuliike PH Kaihola Ikonen on ollut asiakastilaisuuksien tukija. Ekonomi Pekka Närhinen jatkaa liikkeen kaupallisena johtajana niitä perinteitä, jotka liikkeen perustajat ja kehittäjät ovat sille antaneet. Ihmissuhteiden taitava hoito kuuluu eräihin näistä perusajatuksista. Paikallisen tukkuliikkeen on yhdessä kauppiaiden kanssa ponnisteltava kauppojen tunnetuksi tekemiseksi ja asiakkaiden luottamuksen hankkimiseksi. Asiakasjuhlat on pidetty tavallisesti Mikkelin luonnonihanalla urheilukentällä, joka on eräs maamme kauneimpia. Väkeä näihin kauppiaiden järjestämiin tilaisuuksiin on saapunut erittäin runsaasti. Niinpä vuonna 1962 oli paikalla yli 4000 henkeä, vaikka kaupungissa pidettiin samanaikaisesti muitakin yleisöä kiinnostavia tilaisuuksia. Kauppahuone Paulikin Paula tyttö ja kauppatehtaiden kotitalouskonsulentti toimivat yliairueina ja palkintatuomareina. Juhlavieraiden joukossa nähtiin muun muassa ministeri Rainer von Fiant ja Etelä-Savon yrittäjäin aluejärjestön puheenjohtaja tuomari Sakari Mäkinen. Tuomari Mäkinen lausui vieraat tervetulleeksi ja esitti järjestäjien tavoitteet ja yhdessäolon tarkoituksen. Touhukkaat valokuvaajat kuuluvat aina kuvaan mukaan. Ilman heitä ei juhlatunnelma olisi täysi. Ajanvieteohjelmiston aloittivat Mikkelin kilpaveikkojen voimistelijat. Taidokkaat ja vauhdikkaat suoritukset saivat yleisöltä lämpimät suosionosoitukset ja nostattivat juhlatunnelman. Katsomossa nähtiin paljon mikkeliläisiä sekä vanhemman että nuoremman polven edustajina. Nuoret ovat asiakkaina yhtä tärkeitä kuin varttuneempikin väki, koska heidän myötämielisyytensä on tärkeä rengas perheen asennoitumisessa kauppaan ja kauppiaskuntaan. Ministeri Rainer von Fiant piti tilaisuuden juhlapuheen. Puheessa korostettiin rahanarvon vakana pysymisen tärkeyttä hyvinvoinnin luojana ja kehittäjänä. Yleiset palkankorotukset eivät elintasoa nosta, jos samanaikaisesti ei saada työn suoritustasoa nostetuksi ja tuotteiden kaupaksi käyväisyyttä lisätyksi. Pehmeä raha ikään kuin mätänee ja vaikeuttaa kansantalouden tervettä kehitystä. Tuomari Mäkinen kiitti ministeriä voimakashenkisestä ja myöhemmin maan sanomalehdistössäkin suurta huomiota osakseen saaneesta puheesta. Näiden asiakasjuhlien vetonumeroina ovat yleisölle järjestetyt veikeät kilpailut. Aviopareille sopiva takataskupullon täyttökilpa synnytti riemua ja naurunrähäkkää katsomossa. Lasit oli täytettävä 15 metrin päässä olevasta ämpäristä. Mutta sääntöjähän voidaan tulkita monella tapaa, kuten oikeissakin kilpailuissa. Voittajille jakaa Paulikin Paula tyttö upeat palkinnot ja sievä hymy. Palkintoja ja hymyä riittää kaikille. Näissä tilaisuuksissa pääsevät palkinnoista osallisuksi myöskin katsojat. Kaikille läsnäolijoille on jaettu arpaliput, joiden vastanumerot ovat järjestäjien tiedossa. Palkintoja ovat antaneet monet mikkeliläiset liikkeet ja valtakunnalliset teollisuuslaitokset.
Mikkelin rautakauppa oli lahjoittanut tilaisuuteen upean mopedin. Kyllä oli monella pojalla ja tytöllä sydän sykkyrällä, kun jännättiin onnettaren suopeutta ja mahdollisuutta päästä tuollaisen uljaan vempeleen omistajaksi. Paula tyttö, neiti Anja Mustamäki ja kauppatehtaiden kotitalouskonsulentti toimivat tarkkoina arvannostajina ja onnettarina. Onnen arvan nosto ei ole niinkään helppoa hommaa. Vastuu on ankara ja monet silmäparit seuraavat toimitusta tarkoin. Voittaja saatiin kuin saatiinkin selville. Tässä näemmekin onnellisen voittajan ja onnellisen hymyn. Kalakärpäsen puremille on tiedossa upea heittovapaa-uistiminen. Kyllä kelpaa narrata haukia näillä välineillä. Mutta palkinnot eivät jääneet näin. Arpoja riittää, mutta myös palkintoja. Mikkelin keksi ja leipätehdas oli lahjoittanut omia tuotteitaan kokkaisiin sellofaanipusseihin pakattuina. Onpas mukavaa mennä kotiin näillä eväillä. Tyytyväisyyttä riitti katsomon molemmin puolin. Harvoin on onnetar näin tuiki suopea kuin näissä Mikkelin kaupan turnajaisissa. Niinpä jäädäänkin odottamaan seuraavaa kesää ja uusia yhteisiä tilaisuuksia. Monilla oli kotiin kantamista koko rahan edestä ja varmasti äiti on iloinen tuomisista. Nämä tilaisuudet ovatkin todella kaivattuja ja odotettuja. Niistä riittääkin puheenaihetta pitkäksi aikaa. Mutta pyhän jälkeen seuraa arkia. Kauppiaan on juuri tällöin osoitettava palvelualttiutensa ja palvelukykynsä. Elintarvikekauppiaan ammattitaidon koetinkivi on tuorelihan kauppakäsittely ja paloittelu. Kauppias Eero Uikkasen liikkeessä Mikkelin Lähemäessä on tähän seikkaan kiinnitetty suurta huomiota. Niinpä tehtaan konsulentit käyvät paikan päällä ohjaamassa myyjiä ja neuvomassa lihan oikeaa käsittelyä ja paloittelua. Tuorelihan osto, riiputus, eri tarkoituksiin soveltuvien sisä- ja ulkofileitten, sisä- ja ulkopaistien, soppalihojen ja niin edelleen tarkka tuntemus ja tarjonta ovat onnistuneen tuorelihan myynnin ehdoton vaatimus. Taitavan ammattitaidon tuloksena saavat perheenäidit aina haluamaansa tuotetta. Ruoanlaiton salaisuus piilee useinkin onnistuneiden ostojen suorituksessa. Nykyaikaisen lihaosaston tavaravalikoima onkin erittäin monipuolinen ja runsas. Tuorelihan lisäksi lajitelmiin kuuluvat monenlaiset lihajalosteet, makkarat, einestuotteet, säilykkeet, pakasteet, valmiit ruuat, kastikkeet, höysteaineet, tuorevihannekset ja juurekset. Myös oikea punnitus on erittäin tärkeä työvaihe. Perheenäidin tulee saada oikeaa tavaraa, oikea määrä ja oikeaan hintaan. Vain näin menetellen luodaan luottamuksellinen henki myyntipöydän molemmin puolin. Mutta ammattitaidolliset niksit eivät riitä. Nykyisin tarvitaan myös mainonnallista näkemystä kaupan tunnetuksi tekemiseksi. Tehtaiden järjestämät tuoteesittelyt ovat tärkeitä myynnin tehostamistoimenpiteitä. Kahvin myynnissä merkitsee tavattoman paljon se, että asiakkaat tuntevat hyvän kahvin valmistuksen kaikki niksit. Niinpä Oy Paulik on mainonnassaan keskittynyt sanomansa kahvin tuotetuntemukseen ja valmistuksen opastamiseen. Asiakkaiden on omakohtaisesti todettava, miltä oikein hyvä kahvi maistuu. Paula-tytön tarjoamana se maistuukin todella sellaiselta, miltä oikein hyvän kahvin tulisi aina maistua. Mikkelin sanomalehdistönkin edustajat totesivat Paulikin kahvin maineensa veroiseksi. Kauppias Eero Uikkasen alulle panema suhdetoimintatyö on kantanut runsaasti satoa kauppaliikkeen tunnetuksi tekemisessä ja liikkeen nauttiman arvostuksen muodossa. Nykyaikaisen kauppiaan parhaat työvälineet oman elinkeinonsa tueksi ovat korkea ammattitaito, uudenaikainen, valoisa ja hygieninen ostoja jouduttava myymälä, taitava ja vireä mainonta, pitkäjännitteinen suhdetoiminta ja rehti
oikeudenmukainen asiakaspalvelu.